Eritason Ojapuilla Fanni Helminen ja Rosanna Ojala ovat epäonnistuneet suorituksissaan. Iida Laisi johtaa kisaa 12,500, mutta nyt sitten viimeisenä Ojapuilla Annika Urvikko, Tampereen voimistelijat. Ja tyylikkästi alkaa sarja. Siinä alaisella fritti koko käännöksellä. Puikkauksen kautta yläaisalle. Fritti puolella kärryksellä lapauttele. Jäger voltti lapautteelta, mutta hieman lähelle tuo irrotus tulee ja näin ote irtoaa tuosta aisasta. Ja Annika joutuu vauhtia hakemaan tuolta mannakupilta. Tosiaan 30 sekuntia aikaa käydä huilaamassa ja sen jälkeen nousta takaisin tuonne telineelle, mutta täytyy muistaa tässä vaiheessa, että yksi piste tuosta putoamisesta tullaan vähentämään ja se rokottaa kyllä loppupisteitä melkoisesti. Eilisessä neliottelussa Urvikko sai Ojapuilta 1300, kun seuraavaksi tullut Rosanna Ojala 11500, eli tuota eroa oli jonkun verran. Mutta harmillinen virhe myös Annika Urvikolle eritason Ojapuilla. Annika Urvikon pisteet 12,250, eli hän jää 0,25 kisaa johtavasta Iida Laisista jälkeen kakkoseksi Urvikko näillä pisteillä.